Moikka kaikille. Nyt kyllä mä ensimmäiseksi, kun mä oon kattonut teitä tuolta sivusta, niin nyt kyllä kaikki nostaa kädet ylös. Näin. Heilutelkaa, ravistelkaa, herätelkää kroppa, herättäkää mielen. Hyvä, kiitoksia. Eli kehittäjä asiakkaita tulemme Rovaniemeltä, Anette Ekholm. Ja mulla on pohjalla se, että olen ollut aikoinaan lastensuojelun asiakkaana silloin about 15, ja nyt ihan niin kauan aikais. Mulla on erityislapsia ja meillä oli tukiperhe. Tanja Juusola, myös Rovaniemeltä ja perhetyön asiakas lastensuojelussa. Ja justiin tuossa tuli puhe, että lastensuojeluarvio tehdään. Ja meillä on se tilanne, että koko ajan hoetaan, että teillähän ei ole lastensuojelullista tarvetta, vaan että äitin uupumus, erityislapset on tuonut tähän tilanteeseen, koska kaupungin perhetyöllä ei ole resursseja hoitaa meitä. Tällainen pika katsauksena, että mitä meille niin kuin tässä vuoden aikana, niin tosiaan viime syksynä lähdettiin mukaan ja meitä oli aluksi noin 20. Nyt meitä on noin 8 aktiivista ja me ollaan semmoinen oma porukka, missä me kokoonnutaan, ei pelkkä kehittäjäasiakkaat, vaan myös siinä on ollut näitä työntekijöitä. Ja me ollaan hyvin paljon kehitetty erilaisia asioita, oltu mukana erilaisissa mallinnuksissa. Ja tästä hypätään tämä yli. No täällä näkyy, että miten nämä pallurat on lisääntynyt vain vuoden aikana, että oltu valmennuksissa, ideoimassa, kehittämässä ja arviointi- ja vaikuttamistyössä. No täältä vaan, meillä on ollut tosiaan oma valmennus, missä me käytiin. Ja sitten on oltu näissä tiimeissä, tapaamisissa. Sitten me ollaan ihan ideoitu. Meillä on ollut vaikka nuorisofoorumilla, erikoissairaanhoidon kehittäjätiimeissä, ohjaamossa, hyvin moninaisissa jutuissa. Että me ollaan annettu siitä omia ideoita ja tuotu kyllä niitä ajatuksia esille. Sitten me ollaan kehitetty ihan saamelaisten palveluista lähettyä. Me ollaan sisote-työpajoissa, Lapin liiton osallisuuspalveluissa, maakuntauudistuksessa ja vaikka missä. Sitten tosiaan Lapin yliopiston tutkimushaastattelu. Mä sanon, että oli hyvin antoisa, hyvin opettavainen. Ja mä kyllä kannustan kehittää asiakkaita ja kokemustoimintaa niihin mukaan. Tosiaan ollaan annettu mielipiteitä valinnanvapauslakiin asiakkaiden, meidän ihmisten niin kuin kuntalaisten näkökulmasta. Ollaan pidetty puheenvuoroja, ollaan kommentoitu ja oltu niissä hankkeen mukaan, niissä osa-alueissa mukana. Nyt se kaikista tärkein. Minä lupasin sen pikakatsauksen, että sen saitte. Nyt kaikista tärkein, ehkä kohtaaminen. Ehkä se, mikä meitä on puhuttanut tosi paljon kehittäjäasiakkaina. Tosi paljon. Ja mietitty ja pohdittu sitä monesti. Ja nämä ei ole missään niin kuin järjestyksessä. Nämä on niitä ideoita ja ajatuksia, mitä meillä on niin kuin noussut. Ja sitä mukaan niin kuin, ne on vain kirjattu ylös. Ja mä, niin kuin tässä kun olen kuunnellut, niin mehän puhutaan lastensuojelussa lapsen asioissa. Eiks vaan? Niin palavereissa olisi kauhean mukavana, että se lapsi on se ykkönen. Tehkää, olkaa rohkeita, muodostakaa tavallaan se hetki, kuplahetki, että missä se lapsi on vain ykkönen. Ihan sama mitä se äiti ja muut sisarukset, vaan se, vaikka se on Kalle asioissa, niin pysähdytään sen Kallen kanssa. Olette sen Kallen kanssa. Ja sitten mä kerroin itsellekin, että puhuttiin tämä kohtaaminen, mutta kyllä se kohtaaminen alkaa kuulkaa ennen sitä palaveria. Kun te näette käytävällä, asiakas tulee, niin se kohtaaminen on alkanut siinä vaiheessa. Ei se ole siinä, kun mä jätän mennä ovilla kädellä, että hyvää päivää. Näin. Kohtaaminen on alkanut siinä vaiheessa, kun se on ensimmäisen kerran nähnyt teidät. Mä ollaan laitettu tuonne muun muassa aikataulu. Että jos me sovitaan jotain, niin siinä myös pysytään. Ja jos se muuttuu, niin muistakaa ilmoittaa. Et meillä on ollut esimerkiksi palaveri aikoinaan, nyt ollut työnkin puolesta sosiaalipuolen palaveri, niin onkin sitten ollut paikalla ihmisiä, joita me ei ollut edes tiedetty. Teikö, se on aivan kamala tunne. Sitten miettikään sitten vanhempaa, joka menee ensimmäistä kertaa palaveriin ja se kuvittelee, että okei, sen on kaksi sosiaalityöntekijää. Hupsita keikkaa, menee paikalle, se onkin koulun edustaja ja sitten siellä on joku terveydenhuollon ihminen ja joku muuta. Siis
Mä oon itse joutunut semmoiseen tilanteeseen, se oli aivan kamala. Että se on, että jos ei voi soittaa, laittaa sähköpostin, tekstiviesti, jotenkin ilmaisee tämän. Ja sitten se, että ammattilainen pitää sen oma, tietysti saatte pitää sen ammattilaisen asenteen ja pysyä niin kuin siinä, että muistaa sen niin kuin oma rooliin siinä eikä lähde meidän niihin hömpötyksiin. Vaikka minun mielestä yksi kehittäjäasiakas just sanoi, oli tietysti, että just että kun tunteet nousee, niin tunteet tavallaan, että meillähän tuntee, kun ne asiat tulee niin iholle, meillä ei ole keinoa puolustautua vaan asiakkaana. Mehän tullaan niin kuin ihmisinä siihen paikkaan, meidän haavoinen, meidän murheinen. Teillä on kumminkin se ammattilaisuus, minkä te voitte pitää, minkä taakse voitte vetää, voitte vetäytyä niin lakipykälien taakse. Mutta meillä ei ole, mutta että te voitte pysyä siinä. Teidän ei tarvitse tulla siihen, kun lähteä siihen mukaan, eikä lähteä niin kuin tunteella siihen mukaan. Te voitte pysyä viileänä siellä tilanteessa, että hei, nyt on tämmöinen tilanne, minun täytyy toimia tällä tavoin. Ja sitten olkaa tämmöinen tätä avoimuus. Meistä on niin kuin, että me ollaan avoimia. Me halutaan niin kuin, että avoimesti keskustella asioista. Että me halutaan tietää, missä mennään. Mikä tässä on ajatus? Mikä on niin kuin se tavoite? Niin kuin, jos ollaan asiakkaan, niin totta kai me halutaan sinne maaliin mahdollisimman nopeaa. Jos on joku lastensuojeluasiakas, jonka lapset on sijoitettu, niin totta kai se haluaa ne lapset niin kuin kuukauden päästä itselle. Totta kai vanhempi haluaa ne lapset. Ja se ajattelee, että kun hän hyppää nyt tämän yhden vaiheen yli, niin hän pääsee siihen maaliin. Et muistetaan se, että meidän täytyy niin kuin lastensuojelusta niin kuin asettaa niitä polkumerkkiä vanhemmille. Että nyt kuule, että kun tämä asia on tapahtunut, niin sitten tulee tämä seuraava. Että sitä kautta mennään koko ajan eteenpäin. Antaa sen toivon siinä. Ja sitten tämä on tärkeää, tämä asenne. Että kuinka asiakas niin kuin otetaan vastaan, että onko ollaan ystävällisiä. Haluat, niin kuin, että vaikka teillä sapettaisiin, että annetaan asiakkaalle se tunne, että hei, mä haluan nähdä sut. Mä haluan kokea sut. Mä haluan kohdata sut. Mä olen vain sinua varten. Minä olen teitä varten. Aikoinaan oli yksi palaveri, missä olin vanhemman tukena ja apuna. Oli iso verkostopalaveri. Kun se vanhempi oli paniikissa. Ja siinä oli uusi sosiaalityöntekijä vielä kaiken lisäksi. Niin tämä uusi sosiaalityöntekijä aloitti palaverin kysymällä vanhemmalta. Miten voin olla avuksi? Ei se lähdetty siihen, että no mitä teille nyt tämä Pekan kanssa kotona kuuluu? No mitä huolia? Onko koulussa tullut Wilma-merkintöjä? No voi. Ei, miten voin olla sinulle avuksi? Ajatelkaa, sitten kun tämä ihminen suli, sen mietti sen palaverin jälkeenkin, että se oli kaikista isoin asia hänelle, kun häneltä kysytti, miten voi olla avuksi. Ja se tunne, mikä jäi siitä hetkestä, siitä kysymyksestä. Katsekontakti. Kun tullaan ja tavataan, niin otetaan se katsekontakti. Myös yritetään hakea sitä siltä lapselta. Mulle tuli uusi sijaisperhetyöntekijä käymään, edellinen oli sairastunut. Mulla oli 2-vuotias lapsi kotona. Ja se minua tervehti silleen hei ja puhutteli lasta. Se lapsi oli sulavaha hänen kädessään, että mulla oli joku meno, mulla oli pakko lähteä. Niin hyvä, että lapsi sanoi äitille heippa, kun se oli niin onnellinen sen hoitajan kanssa, joka oli tullut ja hänet kohdannut ensimmäisenä, kun tuli. Ja sitten vaan äitille huikattiin, että no onko jotakin, mitä meillä pitää huomioida, kun sä oot pois. No ei vissi oo. Ja sitten se rauhallinen esittely. Ei tulla ja sählätä ja häselletä, että onko täällä kaikki paikalla, vaan että tullaan ja esitellään itsensä ihan niin kuin ajan kanssa. Ja justiin lapsen asioissa, lapsen luottamuksen saaminen. Mulla pari erityisteiniä, niin eihän se. Lääkäri kysyy, että no onko huoli? No onko jotakin mistä? Mutta että kysytään. Ja jos lapsen asiassa puhutaan, niin kerrotaan lapselle, että nyt tässä puhutaan ja hän on ehkä poissa olevan oloinen ja näköinen, mutta että kuitenkin tärkeää, että hänen asioissaan myös huomataan, että puhutaan hänen asioista. Sitten se luotettava olemus ja se rauhallisuus taas. Että se, kun sä näet ihmisen ensimmäistä kertaa, niin sehän kertoo sulle kaiken. Jos se tulee sinne tällä lailla, mulle ei kiinnosta yhtään tämä teidän juttu.
niin se perhe on sitä mieltä, että me ei tarvita sua, me pärjätään ilman. Vai jos se tulee, että hei, täällä ollaan, miten teillä menee, niin jees, tervetuloa. Taito ja halu kuunnella, tekee hyviä kysymyksiä. Ja mun omasta kokemuksesta meille tuli uusi perhetyöntekijä ja hän oli lähdössä tämän 2-vuotiaan kanssa pihalle. Ja se vähän siinä ihmetteli ja mä, että no, onko sä tiedätkö sä mitä sille laitetaan päälle? No kun hänellä ei ole kokemusta tämmöisistä pienistä, että hän on vaan ollut tuommoisten kouluikäisten kanssa enemmän tekemisissä. Että selvä, raksutti pääkopassa hulluna, että hetkinen, se ei ole ollut pienten lasten kanssa tekemisissä, se on lähdössä minun lapsen kanssa ulos. Voinko mä laittaa sen ulos? Se on ammattilainen, mutta sillä ei ole kokemusta. Sitten mä mietin, että no niin. Se jokaisen on meille lähettänyt, niin silloin vastuu siitä, että se varmasti niin kuin osaa sen lapsen hoitaa ja huolehtia. Kerroin tietenkin, että on vilkas, ottakaa rattaat matkaa ja pidä siellä rattaissa, kun olette kävelemässä jossakin. Ja sitten puistossa saa päästä irti, mutta vähän niin kuin 1,5 metrin päässä kuitenkin, että jos se karkaa. Ja tosiaan vaatetuksen. Mutta sitten toisaalta minun kohdalla se toimi, että hän myönsi sen, että hänellä ei ole kauheasti kokemusta ja saa ohjeistaa vaatteessa, koska ei hän tiedä, mitä sen kokoiselle ja ikäiselle laitetaan. Ulos lähtiessä. Ja sitten ääni ja tapa puhua. Jos puhutaan näin, että ei kukaan mitään ymmärrä, sössytetään, niin ei semmoista jaksa kuunnella. Jos itse on väsynyt, niin ei ole skarppina ottamaan vastaan jotakin mongerrusta, vaan että se pitää tulla niin kuin julki kunnolla se ääni ja puhe. Minä otan vastuun, älä huoli. Ihan parasta, mitä toinen voi sanoa, mutta siitä pitää myös pitää kiinni. Mä nyt menen tässä minun näihin henkilökohtaisiin juttuihin niin kuin vielä. Eli perhetyön ensimmäinen tapaaminen. Minä kerroin, perhetyöntekijä ja hänen pomonsa kuunteli. Joo, kyllä, kyllä. Minä tiedän, mitä teidän kanssa pitää tehdä. Minä tiedän, miten me saadaan sulle voimia. Kyllä, kyllä me tästä kuule lähdetään. Ja voi että, kuukausi myöhemmin, niin mitä me on tehty? Mitä me on saatu aikaan? Mulle ei ole jäänyt niin kuin mitään konkreettista, mitään niin kuin semmoista kätteen, että mitä mulle luvattiin. No, me en ole saanut teille niitä kopioita, kun meillä on kopiokone rikki. Toimisto oli varattu, me en saanut teille kopioitua näitä juttuja. Niin, onko se minun ongelma? Älä lupaa mulle asioita. Mistä sä et oikeasti voi pitää kiinni? Älä lupaa, että sä nostat minut niinku 0-100 kahden viikon aikana. Jos et sä oikeasti pysty, älä anna mulle hirveästi mahdollisuuksia työkaluihin, jos sä kuitenkin tiedät, että mulle ei ole voimia käyttää niitä työkaluja. Ja sitten niin kuin se, että meille luvattiin vaikka ja mitä. Joo, mä niin tiedän kuule, mitä sun kanssa pitää tehdä, että tämä toimii sulle. Ja minä ootin, että no missä ne on ne työkalut ja toimintatavat. Ei tosiaan ollut sitten. No hän kokee, että sä oot niin uupunut, että sä et varmaan jaksa niitä käyttää. Okei, miksi sä lupaat? On tapoja, millä minut nostetaan ylös, jos mulla ei ole voimia niitä käyttää. Älä anna mulle lupauksia paremmasta, jos sä näet, että mä oon niin pohjalla, että mä en pysty nousemaan sieltä näillä menetelmillä. Ja sitten se, että mä innostun jostakin, että hei liikennevalot, no niin lapset, punainen, olkaa hiljaa, vihreä, täältä äiti tulee, nyt aletaan kuulkaas jumpalle. Mä en saanut niitä, kun vasta siinä vaiheessa, kun mulla ei enää kiinnostanut ne. Taustatieto mulla on ADHD, eli jos mä en saa sitä näin, niin ei mulla enää kiinnosta. Niin kaikki tuommoinen. Siinä pitää olla tosi tarkka, miten se asia ilmaisee ja kenelle. Toisilla ei kiinnosta. No, aina tuli 2 kuukautta myöhässä, kyllähän mä nyt voin näitä kokeilla. Ei se haittaa. Ja sitten se, että niin me saatiin se toinenkin. Meillä käy 2 perhetyöntekijää. Toinen tuli sitten tosiaan sinne, että no en mä oikein tiedä, mitä sun lapselle puetaan. Mutta että. Ja silloin tuli se, että hetkinen, mitähän se tekee meille? Miksihän se tuli juuri meille? Kuukausi myöhemmin hän oli saanut rohkeutta, kokemusta,
tutustunut minuun, niin meillä ei ole tänä päivänä mitään hätää. Oikein ihana perhetyöntekijä, että joskus näin. Ja sitten tosiaan, kun minä olen avoin, kerron mikä painaa, mikä on mielessä, mikä on huolenaihe ja miten lapset käyttäytyy ja voimahoton. Taustalla voi olla se, että meillä tosiaan on lastensuojelullista tarvetta. Mulle ei ole hätää, että lähteekö lapset meiltä pois kotua tai jotakin muuta, vaan mä uskallan avoimesti sanoa, että mä saan sen keinon ja avun sieltä. Mutta sitten, että monesti mä oon miettinyt, että miten kohdata ne sulkeutuneet asiakkaat. No ei meille mitään tarvita. No meillä on kaikki ihan, onhan se tuo poika vähän vilikas, mutta ei se, joko tuokaan ei oikein syö, mutta syö sitten kun nälääkö. Koulusta ja terveydenhoitajalta ja joka paikasta tulee viestiä, kun lapsi ei syö ja voi huonosti. Mutta ei meillä ole mitään hätää, kyllä se sittenkään se on. Niin miten tämmöisille asiakkaille, miten nähdä heidän tarve, kun he ei puhu? Mä en tiedä, että mulla oli vaan tämmöinen retorinen kysymys. Sitten tuossa tuli päiväkoti esille edellisessä hommassa. Niin mä oon miettinyt tosi paljon, että mikä on vanhemman vastuu. Päiväkodissa kävin vasukeskustelua ja siellä sanottiin, että joo, se nukkumishomma ja tämä homma ja tuo homma, mutta ne on näitä meidän ongelmia. Meillä pitää löytää niihin vastaus. Mitä? Mä oon sen lapsen vanhempi. Eikö minun kuulu tukea päiväkodin toimintaa? Että minä kasvataan sen lapsen kotona niin, että teillä päiväkodissa on helppo tukea minun toimintaa ja taas toisinpäin. Mutta enhän mä voi lykätä teille vastuuta, että kasvattakaa minun lapsi niin, että se oppii nukkumaan yksin. Niin mulla ei tarvitse heittää sänkyä ja sanoa, että hyvää yötä ja lähteä katsomaan telekkaria. Että kyllähän niin kuin vanhemmille pitää kertoa, että sinun vastuu kotona on tämä ja päiväkoti hoitaa sitten sen heidän vastuunsa. Mutta ei niin, että lapset elää pellossa kotona ja päiväkoti hoitaa kaiken. Koulusta tuli viestiä, että opettajalla menee aikaa siihen perushommaan, että aamulla kun tullaan, niin lapset ei osaa sanoa huomenta. Iltapäivällä kun lähdetään, niin ei ne sano, että hei hei, saati, että ne sanois kiitos tai ole hyvä. Ja sitten se, että mikä on kotona se vanhemman vastuu kasvatuksesta. Minusta tuntuu, että nämä on tosi niin kuin hukassa monella. Että se voisi olla niin kuin semmoinen asia, mistä niin kuin lähdetään purkamaan sitä, kun tullaan perheeseen. Niin purkamaan sitä, että onko teillä käsitystä. Opettajat väsyy, kaikki kasvatushenkilökunta väsyy. Ja se, että olen itse lastenhoitajaksi kouluttautunut aikanaan. Mutta en mä tänä päivänä halua tehdä sitä työtä, koska mulla on kotona 3 kasvatettavaa. Niin en mä halua kasvattaa muiden lapsia, vaan mä haluan, että jokainen vanhempi kasvattaa ne itse. Mä voin mennä päiväkotiin hoitamaan niitä päiväksi. Mut siinä pitemmän kaavan kautta. Tää on niinku itse kokenut kanssa tärkeänä, että jos meillä on joku tiimipalaveri, joku isompi, että jokainen oikeasti tunnistaa toisen osaamisen alueet. Ja toinen iso juttu siinä on, että siinä se, että kun tavallaan tehdään sitä työtä, että olisi hyvä tiimityö ja hyvä yhteishenki. Se kyllä huokuu. Siis asiakkaat käy monilla asiantuntijoilla. Mitä ne oppii? Ne oppii lukemaan teitä. Ne lukee teitä, minkälainen se ilmapiiri, miten siellä toimitaan. Ja se huokuu sitten vanhemmille. Ja täällä on semmoinen, että ei ole kiellettyjä kysymyksiä. Ihan oikeasti, ei ole kiellettyjä kysymyksiä. Mieluummin, että kysytään, kun jätetään kysymättä. Ja sitten voi sanoa sen, että hei, tämä voi olla hölmö kysymys, mutta... Ja sitten musta oli, niin kuin, tulee mieleen kysymyksistä, että itse ollut tilanteessa, missä on ollut lapsilla on harvinainen diagnoosi. Paikalle tulee sosiaalinen työntekijä, joka esittää asiantuntija, joka ei tehnyt asiasta yhtään mitään, puhui ihan puuta heinää. Oliko siinä kohtaaminen? Hyvä kohtaaminen? Ei. Muodostuiko luottamus? Ei. Mitä tapahtuu? Sosiaalinen työntekijä lähti vaihtoon. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Se, että tunnetaan, käyttäkää sieltä ja mahtavaa tunneälyä. Me on niin kuin vuoden aikana oppinut Lape-hankkeen muilta. Me on nähnyt teitä niin paljon tuolla eri tapahtumissa. Teillä on huikea ammattitaito, teillä on mahtavat osaamiset, niin käyttäkää sitä. Ja sitten jos on mahdollista, niin joskus voi pikkusen antaa, vaikka se olisi ihan faktaa. Tiettykö sehän kohtaamisessa ja tilanteessa.
tuli joku, niin joo, niin meidänkin Sanni oppi sen ikäisenä polkupyöräille. Oliko teillä Sanni tyttöä vai ei, vaikka se olisi Pekka nimen poika. Mutta tiedättekö, te muodostatte sen linkin teidän asiakkaan välille. Se kokee sen, että hei, me ollaan nyt samassa tilassa. Me ollaan tähän nostettu vähän tämmöisiä, mitkä niin kuin vaikuttaa siihen kohtaamisessakin, että kun luottamus ja kohtaaminen tarvii toinen toisiaan, ei voi erottaa toisistaan. Tämä on ollut hirveä tilanne itse ollut, että puhutaan selän takana. Sitten sä kuulet kautta rantain. Tosi tärkeää on tämmöiset. Paljastuu kaikki. Nämä näkyy läpi ennakkoasenteet. Ne näkyy sieltä kuukaan läpi syyllistäminen, tuomitsevuus. Se tuon esille tavallaan, että vettä välttämättä sano ääneen, joku ei sano sitä ääneen, mutta se, että kun rivien välistä huokuu, että sä oot huono vanhempi. Mun mielestä sä oot kykenemätön vanhempi. Sulla ei ole taitoja. Entä, me, siis, se on se karu totuus, me luetaan, siis asiakkaat lukee teitä hyvin helposti. Ja sitten, että kunnioittakaa sitä vanhemman edes vähäistä osaamista. Että se, että vanhempi kokee, että vaikka hän onnistuu siinä, että hän käyttänyt sen Sanni-tytön vaikka siellä potalla. Tai joku yksittäisiä asioita. Kun niitä tuetaan, niistä tuo esille, niin se niin kuin auttaa siinä. Sitten vaan kuulkaa, kun meillä ei kaikilla henkilökemiat luista. Niin kuin miekittäin, niin se meni vaihtoon. Ei mulla ollut vaihtoehtoja. Jos tulee se, että ei henkilökemiat toimi, niin mieluummin vaihtakaa se. Vaihtakaa niin työparin kanssa tai jonkun toisen kanssa, kun sitä, sitä vängellä yritetään puserata läpi. No, tämä on ollut tätä, että ammattilainen jyrää, tai sitten vastaavasti on käynyt niinkipäin, että ammattilainen ei tiedä mitä sanoa. Minulta on sosiaalityöntekijä kysynyt, no mitä tässä tilanteessa nyt tehtäisiin? Mitähän tässä pitäisi päättää? Onko se minun tehtävä päättää? Enkö mie, eikö palavere ole sitä varten, että sosiaalityöntekijä kantaa sitä vanhempaa? Kantaa sitä vastuuta, ohjaa ja neuvoisi. Ei se ole se asiakkaan möläyttely. Se on ja sitten tämä, että asiakastilannetta ei saa keskeyttää ihan oikeasti. Se on se, että kohtaaminen menee mönkään. Se tilanne, se ilmapiiri menee siinä. Teillä tulee asiakas ensimmäistä kertaa, ehkä viidettäkin kertaa. Se voi olla niin jännittynyt, tietysti, että se voi olla ihan niin paniikissa, että se ei muista sen palaverin jälkeen yhtään mitään. No, tästä on ottanut Tanjan kanssa puhua, just, että kun jännittää joskus joku palaveri, niin se on ihan aika kamala se tilanne. Ja sitten kuvitakaa nyt sitten, että kun se jos on moniammatillinen palaveri, no niin, nyt käytän Päiviä esimerkkinä. Päivi on ja sosiaalityöntekijänä. Sitten Laura on siellä terveydenhuollon ammattilaisena. Sitten siinä on se kouluihminen, bla bla bla. Mitä tässä tapahtuu, kun te puhutte keskenään? Te ette ymmärrä toisianne, sosiaali- ja terveyspuoli. Sitten eikö taas, että siinä on koulu, joka ei ymmärrä edellisiä. Sitten on se vanhempi, joka ei ymmärrä niitä edellisiä. Sitten siinä on se 15-vuotias teini Pekka, joka ei ymmärrä yhtään mitään. Niin. Joo. Tässä on vaan tämä, mitä ollaankin puhuttu. Ja me sanotaan kohta kiitos, mutta me ajattelemme, että me luetaan yksi pieni juttu teille. Ihmiset unohtavat, mitä sanoit. Ihmiset unohtavat, mitä teit. Mutta he eivät koskaan unohda, mitä sait heidät tuntemaan. Että aina jää se tunne. 10 vuoden päästä minä muistan sen tunteen, mutta en muista niitä sanoja. Me tiedostetaan täällä päässä, että meillä on periaatteessa lounastauko jo ikään kuin alkamassa, mutta olisi kuitenkin ehkä kiva nyt ihan hetkeksi vielä, niin kuin, että voidaan pieni hetki tässä, että jos haluatte kysyä tai kommentoida, mun mielestä tämä oli tosi tärkeä puheenvuoro ja sillä lailla, niin tuleeko jollakulla kysyttävää tai ainakin itsestä tuntuu siltä, että tavallaan nyt nämä aamupäivän puheenvuorot sieltä Annasta alkaen ja sitten Tiinan kautta teihin, niin jotenkin tämä viesti oli aika lailla sama. Oliko siellä sulla? Joo, kiitos puheenvuorosta Natalia Kettunen Sastamalasta. Ja olisin ihan semmoista, niin kuin erityisesti jotenkin kolahti se, että kun tietää, että lastensuojelussa on pikkusen vähän väkeä välillä asiakasmäärin nähden, ja nyt juuri tämä työparityöskentely, niin sitä on niin kuin
joissain niin kuin alettu paikkaamaan sillä, että otetaan niin kuin suurin piirtein lennosta siihen just joku työpari mukaan niihin palavereihin ja sillä niin kuin helpotetaan sitä, varmaan sitä työntekijöiden tilannetta, mutta että jotenkin herätti tosi paljon siihen, että ei niistä varmaan aina ole kyllä niin kuin välttämättä niin kuin kerrottu asiakkaille, että ketä sinne on tulossa, puhumattakaan tämmöisistä isoista palavereista. Sitten toinen asia, mitä olisin halunnut kysyä teiltä, että kun välillä ollaan vähän kaukana toisistaan, just vaikka terveydenhuolto, psykiatria, sosiaalityö, lastensuojelu, niin miten te suhtaudutte siihen, että sitten jos niin kuin, toki teitä informoiden, mutta että sitten ne työntekijät istuisi alas niin kuin esimerkiksi ennen, kun tulee asiakkaat siihen palaveriin ja käsittelisi niin kuin vähän sitä asiaa eteenpäin, että mihin tässä niin kuin ollaan menossa ja niin kuin jos se on niin kuin hyvin kaukana se näkemys tai hypoteesi, vaikka jos Tiina lainaa tässä, että mikä tämän niin kuin asiakkaan kannalta olisi hyvä työskentelytie, niin että sitä vähän käytäisiin ammattilaisten kesken ensin läpi ja sitten käydään yhdessä asiakkaiden kanssa läpi. Että ei lähdetä sinne palaveriin niin kuin riitelemään. Kyllä meillä niin kuin Tanjan kanssa on se näkemys, että semmoinen palaveri voidaan pitää etukäteen, kun se on tiedossa. Ei niin, että kun itse oltiin menossa miehen kanssa paikoinaan palaveriin, niin kun se ovi avataan, niin nähdään, että kaikki muut on jo sisällä. Tavallaan, että me tiedetään, että minkä takia te olette kokoontuneet, mikä siinä on ollut ajatuksena. Ja sitten, että se vielä voidaan siinä hetkessä alussa puida niin kuin vähän läpi. Ja tietenkin se, että kun me ollaan tämmöisessä mukana, niin mehän ollaan avoimempia kuin moni muu. Että tietenkin voi olla, että toiset ei missään nimessä halua, että heidän asioita puidaan. Mäkin koen olevani kontrollifriikki, mutta tässä asiassa mä kuitenkin koen niin, että ehkä on ihan hyvä, että siellä mietitään niitä asioita ja sitten vasta niin kuin tuo julkinen, mitä on oikeasti niin kuin perheelle, että minen jää liikaa miettimään sitten niitä